Maailman parhaat ovat tietenkin vieraanamme täällä tänä iltana tässä suorassa Kisastudio-lähetyksessä. Haluamme jälleen kerran onnitella teitä ja uskon, että näihin onnitteluihin yhtyy koko kansakunta. Niin, tämä meidän ohjelmammehan alkaa muistuttaa hieman tätä napakymppiohjelmaa. Tässä on nimittäin neiti A Espoosta, sitten on rouva B Simpeleeltä ja täällä on neiti C Kuusamosta. Mutta neiti A:lle näyttävät sopivan kaikki matkat tässä Lahden MM-taistossa, vai kuinka? Kyllä, nuo on kaikki sopineet. Se tietysti omat vaikeutensa jokaisessa matkassa ja omat paneutumisensa. No, tänään oli niin kutkuttava sekuntitaistelu, että kysytään nyt vielä kerran, että kuinka hyvin olitte perillä tästä teidän tilanteestanne? Miten se kehittyi? Kyllä mä olin koko ajan tietoinen takatulevista, niin kuin edessäkin päin menijöistä, että ei mitään ongelmaa sen suhteen. No sinun takanasi herra X on Martti Karjalainen. Millä tavalla näissä suurkisoissa nyt pelaa tämä valmentajan ja kilpailijan yhteistyö? Ja millä tavalla siihen rooliin tulee sitten meidän hiihdon päävalmentajamme? Eihän tietystikään enää tässä vaiheessa harjoituksellisesti tehdä enää mitään. Kyllä ne harjoitukset on tehty aikanaan ja tämä on vaan semmoista pientä hiomista sitten tämän ladun varrella ja kommenttien vaihtamista pitkin päivää. Tietysti päävalmentaja tulee ilman muuta niin koko kauden aikana ja ainakin sitten loppusilauksessa mukaan. Kuvailepa nyt hieman Martti Karjalaista. Mä luulen, että hän on suurelle yleisölle suht tuntematon herra, mutta kuitenkin melkoinen poppaukko, koska on näinkin loistavan urheilijan takana. Vaikea kuvailla. Erittäin hieno ihminen ja Varmasti. kauan tehty yhteistyötä ja tuonut tulosta sitten. No, sinä ilmeisesti aiot nyt urakoida näissä kisoissa oikein kunnolla. Eikö huippu-urheilijan kunnossa tunnu sitten tällainen? Sä oot 3 matkaa hiihtänyt tässä perjantaista tiistaihin. Eikö se aio rassata kuntoa? Kyllä ensimmäisen matkan jälkeen oli jo todella pelokas seuraavasta matkasta, että kuinka ehtii palautumaan ja vaihtamaan tyyliä koko ajan. Ja samoin nyt tähän tämänpäiväiseen hiihtoon niin olin eilisen puolen päivän saakka hyvin epävarma vielä ja päätöksestä. Ja kyllä totta kai tämmöinen turnajaiset niin verottaa osaltaan jotakin pois, mutta tähän saakka nyt on mennyt erittäin hyvin. No niinpä on kyllä joka matkalta mitään. No Marja-Liisa, miltä tuntuu, jos sanon sinua nykypäivän äiteeksi? No hienolta. Niin. Kerta kaikkiaan. No sinun takanasi on herra X, tämä Harri Kirvesniemi ja sitten Sulo Repo. Minkälainen sinun ja Sulo Revon yhteistyö on ollut näissä kisoissa? No meillä on joitakin harjoituksia, viimeistelyharjoituksia on seurannut ja sitten suunniteltu, millä tavalla pyrkii nämä kisat hiihtämään. Ja meillä on hyvin ollut vuosikausia sellainen tiivis yhteistyö ja se on kyllä kans tuonut hyviä tuloksia. Kyllä. Tämän päivän kilpailu oli täydellinen sekuntikamppailu. Hävisit 2 sekuntia. Kun katselit äsken tuota koostetta, niin osaatko yhtään sanoa, että missä nuo 2 sekuntia sitten olivat? No minulla oli tämän päivän kisa tuonne 7,5 kilometriä saakka niin mahdottoman hankalaa, että tuntuu, että ei ollenkaan voi sanoa loksaha kohdalle se hiihto, että sellaista väkisen hiihtämistä, että sitten siitä alkaa tuntua, että kyllä tässä nyt vielä taistellaan mitalistakin, mutta kyllähän se tuo loppu oli sitten sellaista, että olin ilman muuta tilanteesta tietoinen, mutta Mari oli 2 sekuntia tänä päivänä parempi ja siinä mielessä on erittäin tyytyväinen omaan suoritukseen kanssa. Ja toivotaan Harrille yhtä hyvää suoritusta myös sitten huomenna. Täällähän on puhuttu siitä, että Harrille nyt sitä toivottaisiin ja pidetään peukkuja. Nyt sitten Pirkko Määttä, sinun valmentajasi on Pekka Vähäsöyrinki, joka on myös meidän hiihtäjien päävalmentaja. Minkälainen teidän yhteistyö on ollut? No tietysti Pekalla on päävalmentajana niin yhtä lailla muitakin urheilijoita, ketä katsoo, että ei voi kaikkea aikaa vaan jakaa minun kanssa. Ja kyllä me ollaan aina edellispäivänä
suunniteltu kilpailua ja tämmöistä, mutta näihin viimeistelyharjoituksiin ei Pekka ole ehtinyt katsomaan ja enkä usko, että se nyt on lopputulokseen mitenkään vaikuttanut. Pekalla on ollut myös melkoisia paineita ennen näitä kilpailuja, kun hän on vastannut meidän koko hiihdostamme. Millä tavalla oletko ehtinyt Pekan kanssa keskustella näistä, kun Suomen hiihdolla on mennyt näinkin hyvin täällä? Minkälainen hänen tunnelmansa tällä hetkellä on? No kyllä, ainakin Pekka on tyytyväinen, että minäkin olen saanut 2 mitalia ja nimenomaan, että hän on minun henkilökohtainen valmentaja. Niin varmasti ihan tyytyväinen. No niin, tämä eräänlainen varanapakymppi päättyy nyt sitten sellaiseen tilaisuuteen, että minä pääsen tästä ojentelemaan teille kaikille tällaiset matkakärryt. Jäljellä on 4 kertaa 5 kilometriä ja 30 kilometriä. Tästä ei vielä näy, mikä kenenkin osalle tulee, mutta toivottavasti kaikista tulee sitten niin sanottuja napakymppimatkoja. Tämä on miellyttävä tehtävä. Hyvää jatkoa. Kiitos.